rakkaat kuulijani ja lukijani. Olen Graien ja jälleen on ohjauksen aika. Sydämellisesti tervetuloa mukaan. Tänään haluan puhua hyvin tärkeästä aiheesta, nimittäin terveydestä ja itsehoidosta. Se on Jumalan antama lahja ihmisille. Keho on tietoinen ja pystyy parantamaan itseä, kun siihen ottaa yhteyden ja antaa sille paljon rakkautta. Eli tällainen on meidän aihepiirimme tänään. Ja aluksi haluan kertoa niistä periaatteista, mitkä tarvitaan, jotta pääsee harjoittelemaan tätä itsensä hoitoa. Ensinnäkin se edellyttää oman itsesi ja kehon hyväksymistä ja rakastamista sellaisena kuin se on. Ei niinkään helppoa. Siksi tätä harjoitellaan paljon, tätä taitoa, ennen kuin se kehon oma paranemisprosessi voi käynnistyä. Toisena kohtana on vähitellen herkistyminen kehon tuntemuksille. Suurin osa meistä tuntee nälkää, janoa, päänsärkyä, mutta vielä tarkempi, hienosyisempi herkistyminen kehon tuntemuksille on tässä tärkeää. Ja siihen liittyy maadotustuki, joka auttaa tässä herkistymisessä ja tiedostamisessa. No, seuraava vaihe on parantavan energian tunnistaminen käsissä ja vahvistaminen sydämen ja oppaiden tuella. Myös Kristusvalon tuki ja yhteys Isä-Äiti Jumalaan on tässä tärkeä. Jokaisella on parantajan lahja jossain määrin. Ja sen avautuminen on hyvä tuki tässä itsehoidossa. Sitten tarvitaan luottamusta ja uskoa siihen, että sinä voit todella toimia parantajana ja parantavan energian välittäjänä omalle kehollesi. Ja sitten omien voimavarojen ja lahjojen käyttöönotto tässä yhteydessä on tärkeää ja mahdollista. No, miten parannusta voi sitten harjoitella? Lähdetäänpä nyt yhdessä liikkeelle ja tehdään tällainen ensimmäinen parannusharjoitus yhdessä minun ohjauksessani. Hengitä nyt hetken aikaa syvään sisään, pidätä ja puhalla ulos muutaman kerran. Ja anna sitten hengityksen tasaantua. Keskity nyt mieleesi. Anna mielesi hiljentyä ja pyydä sitä pysymään taustalla. Keskity sen jälkeen sydämeesi ja tunne, kuinka maadotut maan ja uuden maan energioihin. Kutsu nyt avuksesi oma suojelusenkelisi, oppaasi ja osoita avunpyyntö myös Kristukselle ja Isä-Äiti Jumalalle. Herkisty nyt tunnistamaan parantavan, hoitavan energian vahvistuminen sydämessäsi ja käsissäsi ja luota tuntemuksiisi. Ota nyt yhteys kehoosi. Esimerkiksi näin. Rakas kehoni, tiedän, että sinä olet viisas ja sinulla on keinot parantaa itseäsi. Rakastan sinua, rakastan kehoani ja
Toivon ja pyydän, että haluat auttaa päästämään irti sairauksista, kivuista ja epänormaalista toiminnasta kehossani. Anna tämän jälkeen kehollesi paljon rakkautta. Tunne rakkaus sinussa ja tunne, kuinka se välittyy kehollesi. Tunne myös tämä herkistyminen, aistien avautuminen. Ja näiden avulla tunnustele nyt kehoasi ja sen toimintoja päästä varpaisiin saakka. Hitaasti, osa kerrallaan, mitä aivoihin kuuluu. Onko siellä kaikki hyvin? Mitä aistit kertovat? Silmät, korvat, tuntoaisti, makuaisti, pään alueella. Jatka sitten kaulaan, niskaan, hartiaseudulle ja käsiin. Huomioi ne kohdat, missä tunnet epänormaalia energiaa, tukkeutumista tai jotain muuta, joka herättää huomiosi. Kehosi yrittää nyt viestittää sinulle, mitä se haluaa sinun huomaavan. Jatka sitten rintakehän, sydämen, keuhkojen, yläselän, selkärangan, lantion, vatsan, suoliston, lantion alueen, reisien, etu- ja takapuolella, polvien, pohkeiden, jalkojen etuosan, nilkkojen ja jalkapöydän, jalkapohjeen kohtaan. Annan sinulle nyt aikaa käydä tämä keho läpi. Tämä oli vain nopea käynti. Mene omassa tahdissasi. Ja huomioi, tuntuuko jossain kohtaa kehoa kipua tai vierasta energiaa, tukoksia, erilaista lämpötilaa. Jos tällainen kipualue löytyi, lähetä nyt parantavaa energiaa yhdessä tukijoukkosi kanssa tälle alueelle. Normaalisti, jos toistat tätä, niin 5-15 minuuttiin riittää. Tässä harjoituskerrassa teemme hieman lyhyemmän hoidon, joten annan nyt parantavan energian virrata.
Herkisty samalla huomaamaan se tunne tässä hoidettavassa kohdassa. Tunnetko lämpöä, viileyttä, paineen tunnetta tai jotain muuta? Anna hoidon jälkeen tälle kohdalle lopuksi paljon rakkautta ja valoa. Kun teet tätä hoitoa toisen kerran tai kolmannen kerran, voit toistaa prosessin jonkun toisen kehosi alueen osalta, mikäli se tuntuu sinusta hyvältä. No, miten muutos sitten näkyy tai tuntuu sinussa? Jos ajatellaan ylävartalolle kohdentuvaa hoitoa, se voi yskityttää tai koet syventyvää hengityksen tarvetta. Keho voi myös värähdellä eri tavalla ja voit tuntea irtipäästämisen tunnetta, lämmön tai viileyden tunnetta. Ja tyypillistä on, että hoidon jälkeen keho rentoutuu. Kehosi on kuunnellut toiveitasi ja alkaa rentoutua tämän hoidon jälkeen ja tekee tätä parannustyötä. Tässä yhteydessä haluan tuoda esille myöskin sen, että hyvin raskaat tunnekokemukset voivat aiheuttaa sairastumisen kehossa. Suru, ahdistus, pelko, hätä ovat sellaisia tai viha, jotka pitkään jatkuvina voivat aiheuttaa sairauden syntymisen siellä kehossa. Ja näitäkin tunnemaailmaan pohjautuvia oireita keho pystyy hoitamaan, kun sille antaa tarpeeksi rakkautta ja huomiota ja luottaa sen kykyyn parantaa itse itseään. Hoidon lopuksi muista kiittää kehoasi, itseäsi myös ja auttajiasi yhteistyöstä. Ja ota nyt vastaan energialähetys omilta auttajiltasi. Tässä olivat lyhyesti kehon itsehoidon periaatteet ja tapa, miten tätä hoitoa voi tehdä. Kun teet tätä uudestaan, voit pysäyttää äänityksen ja keskittyä rauhassa näihin vaiheisiin, mitä tässä toin sinulle esille. Kehosi on äärettömän viisas ja se haluaa toimia sinun hyväksesi, joten kuuntele kehosi tarpeita ja noudata myös niitä, niin silloin yhteistyönne toimii parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitos kaikille mukana olosta ja siunausta tähän viikkoon.